In hokki kalenteri. Ja oikein hyvää huomenta. Se olen minä, Dalni, ja tervetuloa taas In hokki kalenteri 2027 luukkuun. Eilen avattiin kuudes luukku, jossa juotiin kultaista Red Devilin energiajuomaa. Nytten avataan seitsemäs luukku. Tästä hienosta tonttulakista otetaan seitsemäs luukku. Tämmönen loppu tuli. Ja meidän seitsemäs luukku on Taffel Sweet Chili ja Sour Cream Sipsit. Elikkäs tässä on sipsiä ja näille sipseille on oma dippi. Okei, otetaan se. Toni, ja tässä on sitä sipsiä ja tässä on sitä dippiä sitten sweet chili dippiä tähän sipsiin. Maistetaan näiden yhdistelmää. Katsotaan sipsiä. Sitten oikein katso mitä näistä tulee. Erittäin hieno yhdistelmä. Okei, sipsiä ja dippiä on maistettu sipsille ja tuolle dipille. Annan arvosanaksi 5/5. Erittäin hyvin toimii. Ei kai siinä, me näemme sitten huomenna 8. luukun parissa. Ja silloin me nähdään. Se oli Dalvin tässä näin ja se oisi asti. Huomiseen.